Alrighty. Okei. Joo, kello on paljon. Ulkona on pimeä. Mikä parempi aika pelata kauhupeliä? Oh yeah. No niin. Päästään siis tosiaan paskumaan housuihin, kun pelataan. It helped me fight him. He just disappeared? What the hell is going on here? We need to figure that out if we're gonna do anything about it. Somehow we need to make sense of this. Saga was back at Cauldron Lake. Saga had to pursue Nightingale. Into the overlap. Finding a way in would be difficult. A ritual. Saga would learn how. Stop the monster. Oh shit. There's no rational explanation to what we just saw. I'd love to blame this on mass hallucination caused by inhaling volcanic gas, but we both know that's bullshit. This was supernatural. Well, I'm glad you were the one to say it. Now we can figure out a way forward. Fuck. The victim of a ritualistic murder turns into a monster. Is there a connection? Looks to me like the cult of the tree is performing rituals to create monsters. Maybe. We need to start with learning this cult's goal. Their purpose. Right before things got crazy, Sheriff Breaker just vanished. Maybe the sheriff knew more than he was letting on. He seemed anxious, like he dreaded what was coming. One more mystery. Figure out where Nightingale went. Who is Nightingale? It doesn't budge. Tonne varmaan kuuluu mennä myöskään. Miksi mä pelaan pelkällä Saga Andersonissa? Jääkö mun mennä mielipalatsiin, vaikka kun löytetään sitä? Can't be opened on this side. Can't be open on this side tarkoittaa, että... Aha, no niin. Ei tossakaan. Sen enempää. Ehkä mä menen sinne mielipalatsiin nyt vaan. A dead man turned into a monster. Light as a way to fight him. Pages predicting the future. There's no rational explanation. For real. This is the case we must solve. Eiku mitä keissiä mun nyt? Eikö se Murder of Cauldron Lake olisi kuitenkin sun main keissin kannattais? Where did he go? Read a manuscript. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale, gone missing here 13 years ago. Now he had suddenly turned up, only to be murdered in a brutal ritual on the very day of their arrival. And then there was the page. This page, the first page that they had found, not the last. The first step down into terrifying depths. Secret truths trembling beyond the threshold. Reading the words, these words, felt like a message. Was a message. Someone knew they were here. What Niin they tää oli se were eka, doing. mutta... Someone playing a game with them. Leading them on. An invitation. How could they not accept?
The sheer audacity of this impossible mystery presented to them. Even if they knew it would end up hurting them. Unread niitä. The autopsy room was a mess, like a bomb had gone off. Nightingale hunted Saga. Didn't see her under the light, lurched past her. The Taken could not see into bright light. The light hurt them, hurt the darkness in them, made them vulnerable. I flick the switch, it goes click. Show me the clicker, lights are off, but somebody's home. Hemingway brought you here, witch. Get out of my house, Nightingale shouted. A wave of terror crashed through Saga's head. The awful truth. Nightingale had no heart in his chest, but here he was, killing a monster. The world had lurched out of balance. You found yourself trapped on the far side of the mirror. Overlap, but these pages aren't making sense. According to the page, it sounds like Nightingale went back to Cauldron Lake and he's a Taken. Manuscript pages. The Mile High Straggler case. Proud of that one. The page places Nightingale back at Cauldron Lake. Calls him a Taken. We need to head over there, stop him, before anyone else gets hurt. Okay. Aha. Niin, että se siis se sama kaveri, joka myös tapettiin, niin on vieläkin siellä. We heard gunshots. Y'all okay? Did you get spooked by the bodies? Sheriff Breaker disappeared. Nightingale turned into some sort of a monster, and there are offices down. You two handle things here. We need to get back to Cauldron Lake immediately. Fuck me. That's terrible. We'll do what we can, man. But that's crazy, right, Thornton? Nightingale's heart was missing. How could he do anything? He's dead. Yeah, right. That's all crazy talk. Monsters aren't real. What do you mean, the sheriff? Weird. Like poof? He's gone like magic? Magic's not real. Magic's not real. Right? Mulligan? No, Thornton. Monsters aren't real, and magic's definitely not real. Knew that. Okay. Oh, shall we? Tonnekka. Vai mihin tänne? I need something to cut this. No ei, tohon ei kyllä oo mitään. Okay. Nyt meni pimeäksi. En oo vielä siis Alan Wake-pelissä, koska Alanin enkä Wakeen. They're a fine pair. Mistä se nyt puhuu? Niistä poliisista vai? Hyvä. Mä olet saada joo. Ei mitään. Kohtaa jotain. My client has been held here long enough. Are you gonna let me speak to them or not? Just a moment, ma'am. Someone will be right with you. Kohtaa jotain, mitä vois löytää. Okei, kahviriitelyä. Nightingale and his cult are dangerous. We need to be prepared in case things escalate more than they already have. Can you call it in, Casey?
A smart choice, Anderson. Call it in. Meaning? Yeah, Agent Casey here. Yeah. We need backup. The Bright Falls case. Whoever you can spare. ASAP. Think we'll actually find Nightingale at the lake? The pages haven't been wrong yet. We can't assume the person writing these pages isn't playing us. I agree. But it's our best lead. Sus. Merced won't roll over on the issues. Good shit. Like the Super Bowl. Da, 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 da. The car can be used to travel between locations. Mietin mitä varten se oli. Clock out, get a beer. Or maybe 3. Kuka puhuu itsekseen? Herra, oletko sinä kunnossa? I don't know if coming to this town was the best idea. Shut the fuck up. Ei todellakaan ollut sitä tosissaan. I need to come clean, Anderson. I know why Nightingale was here 13 years ago. He was chasing a writer, Alan Wake. Tammy mentioned him. She's writing a book on his disappearance. You know the detective character from his books, Alex Casey. Yeah, I've heard the jokes at the office. Cold case Casey. Murder case Casey. Sorry. Haha. It's the same name, similar job. It's the first thing anyone thinks of. It annoyed me, but that was it. Then, 10 years ago, I started getting strange letters in the mail. Fragments of prose describing murders. You've heard the stories about what happened in New York. Some of it, at least. Bodies started to pile up. It was a murder cult. Turns out the fragments sent to me were from the crime books of Alan Wake. The cult was copycatting the murders from the books. In their heads, they were performing a ritual to bring Wake back. Niin, paitsi jos ei olekaan se, että ne kopioi Wakea, vaan Wake kirjoitti ne toteen, eikö? His name does keep popping up. I just wanted you to have all the facts. Next time, give them to me before we find ourselves in the middle of a horror story. No se mit silleen siitä, että tuossa on oikeasti jotain yliluonnollista. The Heart. The page says Nightingale's in something called an overlap. Need to figure out exactly what that means. I'm happy I'm not in charge of this mess. Thanks. Let's start looking for Nightingale where he was killed. The writer of these pages knows what will happen. Because they're behind this, or because they can see what's coming. Impossible things are happening here. A world operating on different rules. I need to understand this strange logic. To see the clues. To solve the case. Jos mä alkaisin näkee tällaista juttua, mulla on ihan sama, että miten tärkeä mun työ mulle olisi. Mä jiittaisin kyllä itteni pois sitä keisistä aika nopeasti. What sort of cult refers to themselves as a cult? In my experience, they don't. We're not seeing the full picture yet. Sillä on kyllä pointti. Mites täällä on herrasmiehiä? Hey, hello there. How are you folks doing? Those restricted area signs don't do a damn thing, huh? Hello. Saga Anderson. Are you two supposed to be here? I'm Ilmo Koskela. Fantastic to meet you.
Cool. And yes, Tää on se. Stephen here hired me to show him through the woods. He's in town on important government business, fixing this impressive piece of hardware. I work for the FBC, ma'am. I'm authorized to be here. And I bet you two are here about that murder. Nasty stuff. How's it going? What is this thing? It's just a monitoring station, ma'am. The Federal Bureau of Control checks volcanic activity and air toxicity levels. No need to worry, though. It's mostly for research purposes. That's one gorgeous weather saga. Looks Nordic. I bet a family member made it. My mother made this sweater for me. How do you know? I knew it. My mom used to knit those sweaters for me and my brother. Miksi mä juttelen tälle miehelle? My hometown was founded by Finnish immigrants. So between your name and the sweater, I figured your family might be from Finland too. Suomi, Finland. Pulla, Karjalan piirakka. Close. My mom's family is from Sweden originally. I don't know much about them beyond that. The sweater is just something to remember her by. How did you hear about the murder, Ilmo? Ilmo? Do you know anything that could help us? People tend to tell me things. The Koskela brothers are kind of a household name around here. Speaking of, if you're looking for some fun, stop by Watery. Just down the road from Bright Falls, there's our Coffee World amusement park. There's sauna ja vihta. And we offer a variety of guided tours, hunting, fishing, suuri osa ihmisistä, kun pelaa, niin eihän ne ymmärrä tota. Ja se tekstitys on onneksi englanniksi mulla. Niin sauna ja vihta. Stephen, we're investigating a murder that occurred nearby. What can you tell me about your bureau? Nothing that isn't classified, I'm afraid. But I don't know anything about a murder. Operations here are run by a different department. I'm just here to make some repairs. The wiring on this thing frays every couple months. Yep, that's the raccoons. They grow real big here with teeth like you wouldn't believe. Can't know right through a garbage can. That's all I've got for the moment. Alright, nälkä on mulle erikoisesti pakko puhua. Eli niinku tääkin, mun partneri on niinku a lot of things about this case keep bothering me. Alan Waken kirjasta. But one thing feels really off. Fuck. Breaker's disappearance. I don't get the feeling Nightingale was responsible. He was about to give you more of those pages. Something didn't want us to have them? Or was protecting him from Nightingale? Spontaneous combustion? I don't know. Not the kind of disappearance we normally solve. Niin. Tuolla jos tietää liian pitkälle eteenpäin niitä sivuja. Niin sittenhän se, ne vois muuttaa ikään kuin tulevaa ehkä. Our crime scene's drowning. I never minded rain. Feels like home. No sign of Nightingale. But the page did place him at Cauldron Lake, in an overlap. So how do we follow him there? Maybe something around here will tell us. We've seen this symbol before. Good eye. After we find Nightingale, what then? I've never arrested a monster. I've watched you arrest plenty of monsters, Anderson. You know what I mean. Monsters. Light worked against him at the morgue. That might be the only way to stop him from hurting anyone else. Monsters, overlaps, rituals. What do you make of all of this? The killers are usually the ones performing the ritual, not the detective. Acting out their sick fantasy. They may be trying to get you involved, forcing you into their twisted world. But with dead men coming alive, the word ritual starts to have more weight behind it. We need to look around. Learn what this ritual is. Facts. Mä en ole vieläkään pelannut sekuntiakaan Alan Wakeilla vaan. Niinku. Sitä vaan mietin.
Bare feet. Nightingale. I'll see where these footprints lead. Can you comb through the crime scene one more time, KC? Just in case? On it. If anything comes up, I'll radio you. Oh shit, tää ei voi mennä hyvin. Me ollaan nyt erkaannuttu. Varmaan Casey kuolee sitten. Oh fuck. Mä valmistaudun. Huomiona en pystynyt viimeksi ottaa asetta esille, kun olin siellä toisessa paikkaa. Nyt pystyn. Fuck. Niin tonne varmaan johdan. Please, liikkukaa. Mikä on tuo punainen valo? The tracks lead into the water. Where'd you go from here? Vittu. I can feel something. A presence. Nightingale isn't far. Vittu mä säikäin. I know Nightingale is somewhere around Cauldron Lake. The tree was a threshold. This place and the dark place. You're in over your head. Next stop, Caldera Street Station. The threshold. Like a doorway. Leading to Nightingale. It's somehow connected to a tree. Witch's ladle? Niin onko se iso? Mikä on Witch's ladle? En tiedä mitä nää mikään on, mutta... Vittu. Jotain sellainen peli, mitä ei kyllä ihan montaa tuntia pelata kuule. Mun sydän ei varmaan kestä tätä tuntia pidä. Siis niinku sydän silleen niinku... Meinaan ennemmin, että sydän alkaa pumppaamaan, ei sille, että se särkyisi. Witch's ladle. What do you know? Tää on se nainen. Tämä on se nainen. Mistä mä puhuin, se pahis nainen ykköspelissä. When the affections of a local sheriff, he accused the lady of in question and bewitched him. She drowned, but avenge her wrongdoers, and if she was not a witch before, she's now. Sorry, mulla on ihan päin vittuana. Drowning him in the lake, then she took out his heart and locked it in a box. With the heart, she would summon him from the lake to exact revenge on her behalf. Or so the legend goes. Se on toi kaveri. Joo. Meni kuule aika tarkkaan justiinsa niin, että... Niin mitä ajattelinkin. What is that? See, these aren't the same tracks that were here before. They're headed into the tree, not out of it. My flashlight burned the dark stuff away. It was covering it. The fuse was in place. Saga stepped into the witch's hut. Inside, a bright light. There were objects that stood out to Saga, as if the light had manifested them. The witch's hut. Okay. I trust the pages to lead me to the overlap. Look at the witch's hut. Well, this is not it, is it? Siis viimeksihän ne manuskriptin palasethan oli vaan niinku sellainen kerättävä. Nythän ne selvästi niinku johtaa tätä tarinaa paljon isommassa mittakaavassa.
Silloin ne vähän ennusti ok, mutta ne ei ollut todellakaan tarpeellisesti. Hot. Locate the witch's hut. Oli tehtävä antaa. Witchfinder Station. Ei se kuulosta ihan oikealta. Mutta niin siis. Locate the witch's hut. Mutta eikä se tuolla enää, kun ei tuolla mitään huttia ollut. Eihän. Musiikki. Tossa on joku hutti. Onko? This is the witch's hut. Investigate the witch's hut. Ihan on. Thought I saw something in the woods. No Just niin. a deer, but I'm gonna check it out. Okay. I found another page. Following up on a lead. Keep checking in. Roger. The fuse box is missing a fuse. I need to find one to turn on the lights. Ihan on. This fuse is busted. En uskalla lukea. Siis tarkoitan sen kannalta This joku one looks backup. good. People should really stop littering, though. Facts. Aito ruotsalainen, eikö? Is that a kid's lunchbox? An Alex Casey movie lunchbox. Casey hates the endless jokes about coincidentally having the same name as a fake detective. He hates those cheesy crime books. Can be used to upgrade weapons in the Might Palace, okei. Okay. Pistols? No vai mun piston totta. Mulla on yksi palanen tietysti. More bullets. Land 2 headshots in a quick sense. Extended duration. Aha, siis niinku 2 headshottia ei riitä tappamaan vai? Okei. Okay. Hold the fire button to activate auto fire mode. This significantly increase the rate of fire. No, se olisi ihan kiva itse asiassa. Had found it. No tässä. Tää kertoo mulle varmaan seuraava. Mitä tapahtuu? Forrest Saga stepped in the witch hut. Something rushed through her. A presence familiar. She couldn't quite place it. Something long forgotten. She tried to hold on to it, but it was already gone. Inside, a bright light and the object that stood out to Saga stood out from the dusty animal skulls and cauldron. Sitten laihemmenestä. Selvä. Okei. Siis tosi stressaava peli. Tavallaan nämä kahupelit tehdään tosi hyvin sen kannalta, että tää on niinku... Miksi vitus tuolla koko ajan liikkuu joku ikkuna? Fuck oikeasti. Another page. Making progress. The image of the witch in the sign. Saga addressed the witch. The smudged line on the heart. The second part recited from memory. I brought you the heart, witch. Show me the terror. Saga pushed the heart through the hole in the sign. Quick save on aina. Saga teki mitä? Push the heart through the
Hole in the sign. Miten se on? What fucking heart? Entä... Pitäisikö mulla lukea se uudestaan? Figured all this out already. So this goes here, and that goes there. Joo. Witch's ladle. Towering over Saga. Watching her and the witch. The image of the witch in the sign. Nightingale's heart, a cold, dead lump in her hand. Her definition of sanity had changed since she arrived in this town. Oh, no. But she trusted the pages. Was forced to. Saga addressed the witch. She squinted to read the first part of the ritual words. The smudged line on the heart. The second part recited from memory. The words she had read on the page. I brought you the heart, witch. Show me the terror. Saga pushed the heart through the hole in the sign. This was the key. The tree was the threshold. Okei, mutta mikä on mun... Interpret the page's meaning. Eli se varmaan tarkoittaa, että tuossa jotain ehkä... En mä vielä halua löytää tosta jotain. Tuo oli jotain. Okei. Niitä ei tarvitse mitään muuta löydettävää silleen olla. Okei. Tämä. Saat. The page from the witch's hut seems to be describing some kind of ritual. What is the ritual? Sehän periaatteessa niin, sehän siinä kertoo. Read a manuscript. Minkä me kaikki on lukenut jo. Caseboard. Niin, totta. Words on the heart. To get into the overlap, I need to find Nightingale's heart. Read the line imprinted on it, plus the line on the page to the witch's ladle sign. Then push the heart through the hole in the sign. Nightingale's heart disappeared from the morgue. Where is it now? Word profiling. Huh? I need Nightingale's heart to get to the overlap. Okay. Where is it? The cultist leaned close. He was there, but he was risen. Nightingale was there. The opposite of sunspots. Who said that? That's not it. I don't have what I need to find Nightingale's heart. There must be more. Nightingale's heart. Where is it? While they played cards in the general store, the witch had stolen his heart. Get out of my house. Nightingale's heart is at the general store, in a fridge. Aha, no sekin selvisi nyt. I need to check the general store for the heart. Casey, I'm headed to the general store. I think I know how to get into the overlap. Roger that. I followed some ATV tracks in the woods and got a bit turned around. Did you get lost? I've only been lost once in my life, Anderson. The years I spent with my ex-wife. I'll find my way back, don't you worry about it. On se keisesti jätti mulle. Sille general store on niinku missä? General store on niinku tossa. Okei, eli mä niinku jatkan tästä vasemmalle. Jatkan sitä tietä. Eikö näin? Mikä ämpäri ääni tuotkin ihan randomisti vaan tulee oikeasti.
Jos mulla on kanssa kuulokkeet päässä, niin mä kuulen kanssa, niinku, mistä ne äänet on niinku, tulossa sun. Nightingale mentioned the general store. I need to check it out. That I do. Tos on muuten sitten sellainen valo, mikä löytyy aina tappelupaikoilta. Just se. Ja se on kuule just se general store, just se. Todennäköisesti saadaan siis tuossa mähistä sille joka kertaa. Tollain valo. Hiilivalo. Onko Nightingale siinä kohtaa? Oh shit. Se on jääkaapissa, kun täällä oli. Jos mä en tiedä, hoksaat sä. Se ei varmaan toisen ruudun läpi oo ihan niin. Vittu. Ihan niin stressaavaa, kun katsoo, että toinen pelaa, mutta... Jotenkin... Saat. Toggle flashlight boost. To burn through the darkness around enemies. Paljonko pitää ampua? God damn, se söi paljon kutea. A monster, like Nightingale. Vittu, mä saan paljon pokaaleja. Check with Lady Fortuna at the counter. Venä. Hitto ei kuule. Siis tossa oli tehty niin realistiseksi toi... Tossa... Mikä vittu? Last of Usissa. Et sit kuunteli tarkkaan, niin sä kuulit, että missä oli oikea. Niinku mikä numero loksahti silleen, kun tuossa numerokossa periaatteessa kuulee. Don't forget to check with Lady Fortuna. Niin ei, totta, tässä on aika paljon numeroita. Se oli 3 numeroa, eikö niin? Ja siis jos Lady Fortuna oli se, niin mä väittäisin, että se on se lotto, eikö? Update code. Mondaa muuten lukee tuolla, että se on ruotsiksi. Just siinä. Kyllähän mä tuon aseen haluun. Lady Fortuna, eikö siinä lukenut? Lady Fortuna, eli tuuri käytännössä. Tässä ei se mikään näistä ole. Don't forget update code. 051 sitten. Tuossa on pelkkiä 2. Ja se oli 3 numeron koodi. 051, kun se on ollut. Ei, mitä? Hei. 05. Ei. Check with Lady Fortuna at the counter. Lady Fortuna. Se on tuuria, eli lotto. Eikö se ole pakko olla tää lotto? Ei se mikään noistakaan täällä on. Se ei voi olla. Madame Agnieszka. Se on pakko olla tää lotto, eikö? Vittu, mutta eihän tässä ole mitään niinku missä on 3. Yhdistetty 3 putkeen.
051. 317. Siinä on kyllä tietty määrä noita. Vittu, mä kokeillaan nuo kaikki. 317. Pakko osua joku noista. Ei, mä olisin sitä mieltä, että Lady Fortune liittyy lottoon. 317. Näyttää sekin ihan retardita. Ei. Pitäisikö tuolla vaan kuvaa tosta? Saamuri. Se on todennäköisesti eka tai vika, eikö? Eihän tää voi olla liian vaikea. These numbers match the ones on the lotto ticket. These match the on the lotto ticket. Häh? Mä en nyt ymmärtää, mitä se tarkoittaa. I don't think this is relevant. Match the ones on the lotto ticket. Eiku Veno. Onko se sitten 706 7. Ei, se ei oo toi ylin. 773 7. Se ei oo 773, se ei oo 777. 723, se on pakko olla. Mä päättelin, se on siitä lottorivistä tehty. Siinä lottorivissähän ei ole 723. Niin kuin ainoa, mitkä kaikki luvut on, niin se on pakko olla 723, eikö? 2, please. Ei sekä. Fuck, mä haluan tuon aseen. Same ones as the lotto ticket. Update code. Onko se 717? Ei sekään voi. Vai onko se 713 sitten? Onko tää 713? 773. Sieltä se nyt. Eiku. Häh? Onks joku noista kuitenkin? 705, 713, 7. Kyllä on kaikki noin. Kyllä on kaikki noin. 705, 713. 705, 713, 7. 17. Älä nyt jumalauta laita sitä pois päältä. 7. 13? Ei. Mistä mä tiedän, onko se oikein? 705, ei. 7. 17. Mikään näistä. Mistä mä otin päältä tosta? Onks mä oon tyhmä? Jos sä hoksaat tän, niin sä saat sanoa toki. Onks mä oon tyhmä? Update the code. Mikä vittu se on? Venaan nyt, elikkä... Mikä vittu se on? Onko se sit niinku... Venaa. Mitkä... Onko se jotain... Okei, 8. 4. 6. Onko se seuraava sit niinku noista lottonumeroista, että se on 7 lottonumero jotain? 2, 3, se... Se on niinku 7. 100 alkaa 7. Ja sit se on tosta lottoluvusta aina 7. Eli se on 2 kolmosta seuraava, eli se on 39. 739, se on pakko olla.
700. Vittu mä olen hitaalla. Häh? Bring it, sain pokaalin. Kyllä mä mieluummin varmaan pitäisin pistooli at hand, koska noin kutee shotguni loistavaa. Saga edged toward the broken door, her gun ready, flashlight aimed ahead. Nightingale said it would be here. The Cauldron Lake General Store was overgrown, left to rot. Saga thought about the cult of the tree. They had been here, waiting, planning a gruesome ritual murder. Meanwhile, they played cards in the general store, like it was just another late-night poker game. Saga stepped closer to the door. Had the animal broken it? There was a loud crash. Saga found herself face to face with a cultist, a hulking figure in a raincoat. We watch in the night. Wild eyes behind a plastic deer mask, an axe in his raised hand. Se taisi olla se äsken, että ei ole tulevaisuutta, oikeus oli just niin kuin lähihistoriaa. The text on the heart is clearer now. Legible. The wave crashed on the far side of the mirror. No, sehän me tiedetään. Words on the heart, se siihen saisi kuulua. Sounds literary. But what does it mean? But what does it mean? Sehän me tiedetään, että se on. Joo. Meanwhile, they played cards in the general store. The witch had stolen his heart. Niin, että se on niinku sit kirjasta, mitä sekin lukee. Okei. Okay. Caseboard. Ei oo enää enempää. I feel like I recognize this. The fridge. The heart. I knew it would be. No hyi. Periaatteessa kädestä on lähellä siis mitään. And now I need to give the heart to the witch. Makes total sense. Joo, sure. Täällä olisi ollut kyllä ihan ihminen. Tää ei ollut taken. Casey, there are cultists in the area. They're taken, like Nightingale. Watch yourself out there. Yeah, thanks for the heads up. I'm still finding my way back. You have the worst sense of direction. Any city in America I can get through drunk and blindfolded. It's these damn trees. Okay. I'm en route to Witch's Ladle. I need to perform a ritual to open the overlap. This case just keeps getting weirder. But it is exciting. Otan kartasta. Witch's Ladle on niinku tuolla, elikkä takavasemmalle ja sit oikealle. Okay. Se syy, miksi mä sain shotgunin varmaan, ei varmaan ihan ilman syytä mulle antanut shotgunia tähän peliin. Onko mä nyt niinku jäljellä? Ei kun mä oon nyt menossa päin mettää, eli nyt vielä tonne. Niin suoraan oikein, joo. Mä oon tässä kävellyt, kun mulla olisi pieni nappi siellä vieressä. Witch's Ladle on jossain tässä.
ominous. Vittu mikä senssi tässä pelissä on. Siis paljon toi syö luotea. Siis paljon nää syö luotea. Niin on nyt safe havenit. Siis ne syö ihan tajuttomasti enemmän luotia kuin missään aikaisemmin. Nyt on täydet tai täydet ja täydet tietysti. Auton messiin. Nyt mä mielellään ottaisin tän equippaisin. Mielellään ne nyt etsisi ihan hirveästi. Menisin siellä leirille. Fuck, mä menen safe havenille kauan suoraan kartasta. Mä en nyt leiki. Vittu noi kyllä syö noit luoteja. Siis tosta vaan. Siis tonne vaan. Perform ritual tästä. Nightingale-sort. Toi on se nainen, joka siinä oli heimopelottava siinä viime pelissäkin. Tää peli on ihan 13 vuotta nuorempi. Tai siis tää on 13 vuotta uudempi kuin se edellinen. The wave crashed on the far side of the mirror. I brought you the Heart Witch. Show me the terror. Yeah. Casey, I think I'm in the overlap. Are you still on your way? Casey! Casey, do you read me? Fuck. Okay, Saga. Going in solo. Niin täällä on sit vielä se iso herrasmies. Logan? Logan! Where are you? What the fuck was that? Logan's back in Virginia. You're imagining things. Täällä ei mitään. Täällä on tyhjä ympyrä vai? Niinkö tää on? Mikä on tuossa sama? Mikä on tuossa sama rytti vaan pihalla paikassa? Katsotaan eteenpäin. What was that?
Näytti Alan Wakelta. Wait. Did I get turned around? No, this is right. This place is looping. Like a nightmare. Haluaisin käyttää mun pattereita tähän. The rider went into the lake, banished the dark presence. Taken still lurked in the woods. The dark place receded. The current pulled back those with darkness inside. To the lake. Nightingale was there. One of them. The dark presence. Jagger had taken him. The witch had stolen his heart. They sank beneath the waves. The dark place. Wandering in the shadows. Muttering to themselves. It's dark. I'm lost. Where am I? Who am I? I can't remember. It's cold. Premium cabins for rent in Bright Falls. Who said that? Can you hear me? Se on sitä pelistä se eka pais. I need help. Please. Premium cabins. Stop this. What did I do? You must dig it out. Their shape shifted. Echoes of the writer's dreams. Fading in, fading out. The next story and the story after that. The writer was writing again. Mä nyt haken laturin puhelimelle, mistä me on nettiä, muuten striimi katkee. Sekunti. No nyt on puhelin latauksessa, nyt ei striimi ainakaan katkee. Ihan positiivinen juttu sinänsä. Siis ymmärrän, että sai taiteellisen ohjauksen Jemövarden. Sitä on ihan vitun outoa. Mutta siis tavallaan miten tässä on niinku näin monta eri screeniä saatu päällekkäin, tavallaan näyttää vitun katsottavaa. God damn. Siis, ja periaatteessa niinku tämän pelin tarkoituksenomaisesti on, että pelottavallahan tää on ihan vitu. He's here. Nightingale. Trapped here. Who escaped? Danger. Who is that? That's the man it's himself. Like we're coming in over a bad signal. That is the man himself. Mä voisi kyllä mennä eteenpäin, jos tuossa on niinku eri screeni kuin mitä mulla on. Sitten toi joku herrasmies ja tuo on, mutta... Nightingale's badge. Nyt mä oon siellä 2010. Jos se on kerran sen pätkä siinä. Kyllä ne jää mun takavasemmalle ne äänet. Tekee niin mieli kattoo sinne, mutta pakko katsoa myös eteen. Nyt on visuaalisesti siis ihan vitun epilepsia. Se oikeasti vitun silmähepatiitti tai jotain. God damn.
No siinähän hän on sitten. Get away! I have to get to safety. Niin, jos meinaa safety. Mihin? Tännekö? Mihin? Brother. Please, mä teen yhtä missä mä oon. Tää väittää, että mulla olisi vähän helttiä. Mulla on täydet heltit. Tätä yrittää punaisella indikoida, että mulla olisi vähän helttiä. Tää miten se indikoi silleen, mulla on tää punainen tässä mun ruudun ympärillä. Se heikentää mun visiota aika merkittävällä tavalla. Yes. Saatana. Mikä one-shottaa kun verran. Vittu mitä siis psykoosis on kuuntelen takaa. Eikä mulla ihan täysin helttänyt äskenkään, mutta se oli vaan, kun mä ollut se safe haven hilaa täysillä, mutta ei vissiin. Tännekö? Da. Kiva. Tännekö? Joku kuiskailee tähän mun kuulokkeisiin, mutta kun... Mihin mun pitää niinku mennä? Sillä ihan rehellisesti. Veikkaan se tänne. Sen perusteella päättää. Come on. Mä meleetin sen loppuun. Se on ihan vitusti pokaaleja tästä. Siis koko ajan. Jatkuvalla syötöllä. En oo kattonut yhtään mistä ne pokaalit tulee, mutta... Aha. The man himself. Who are you? What is this? Who are you? Hear me. I'm Saga Anderson, FBI. I can hear you. Cauldron Lake. Yes, I'm at Cauldron Lake. Where are you? About to escape. In danger. The dark presence. Danger. Thanks. Got it.
I mean, I think that's Mr. Wake. Are you okay? No! It's my fault! He got out with Vittu se näyttää niin paljon. Sir, calm down. I'm gonna need you to take a breath. He's changed the story. The dark presence. We must stop it before... Easy now. First things first. What's your name? My name is Alan Wake. I'm a writer. I've been... Wake? Where did you come from? You've been missing for 13 years. 13. Shit. Fuck. Tää on niin stressaava peli. In the dark, miles apart, made a promise that I'm coming out. Siis tulee niinku joka chapterin jälkeen loppubiisi. Ihan outo ehkä. Went too far. I will never lose myself again. Oh, I was gone. Siis mä en tiedä, kerron mulle, siis onko se yhtään niin, onko se niinku yhtään niin scary tos niinku striimin läpi. Onko toi bossifight ei oo niin scary, ihan outo. Oh, wide awake. Tää tähän peliin tehty biisi. Siis. Blinding lights, burning eyes. I can see myself and I don't need to hide. My foolish pride paid the price. Se onko oikeesti striimistä ihan stressaava outoa? I'm by your side. I was calling you. Did you hear me? I lost my way. Lost my way. I was trapped in 1,000 nights with no escape. Nightmares taking me over. And now I'm wide awake. And now I'm wide awake. Oh, I died like a million times. Through the waves I break. The nightmare's finally over. And now I'm wide awake. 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 Oh, I died like a million times. Through the waves I break. The nightmare's finally over. And now I'm wide awake. And now I'm wide awake. Anders, where did you go? All of a sudden, the radio stopped working, and then that flooding just disappeared.
crazy forest. Is this who I think it is? Casey, say hello to Alan Wake. Mr. Wake, this is Special Agent Alex Casey. He'll escort you to our car. Casey, I'll meet you there, right after I take a look around. If the flooding's receded, there might be evidence we missed earlier. Kun on 2 kattoa, se on eri juttu. Oot tämmöstä rimaa vaan sulla. Alex Casey? How? Am I still... Is this the dark place? Should look around. No, it can't be. With the flooding gone, could be further clues out there. Joo. Älä The voi flooding että se sekoo. disappeared very suddenly. Näin, I kyllä wonder mäkin if there's any ajattelin. connection to the overlap. To Nightingale. Saa hitosta pokaleen. Kai sieltä jotain löytyy. Eikä tän pelkkää tyhjää. Siis miten vitus... Siis... Onko tää joku järvi nyt vaan kuivunut tän takia? Täällä on jonkun sydämen jostain Samarin taulusta läpi. Siis cool sinänsä. Da-da-da. Kuvittelisin, että löytyisi enemmän jotain, ihan mitä vaan. No niin. He'd been on the trail of the writer forever. The writer he despised. Hemingway, Bukowski, Wake. I'll get you. I'll find you. I'll make you pay. You're in over your head. He descended into the tunnels from the dark city into the ocean of darkness. Next stop, Caldera Street Station. Something, a presence, rumbled. Not a train. Shadows shifted on the platform. The writer's cult waited for him there. The cult of the word. The cultists lean close. I carry his words close to my chest now. You're not allowed in the lake until he says otherwise. He'd be caught, murdered. They got him. They didn't get him. He was reborn out of hate. He was there, but he was risen. Sent to find the light switch up from the lake that was not the lake. Aha. Eli Alan Wake on niinku siis meidän messiasta jotain. Pelastajamme. Vapahtajamme. No niin, näitä hiilijuttuikin vois kyllä laittaa tähän niinku. Quickslotata. Tohon. Tullaan quick turtaan. Mä en halus tonne mennä enää backiin. Mulla ei ihan hirveet ambitionia tätä platinota välttämättä. Mutta ajattelin, että kyllä jotain teet. Kyllä mä tykkään pelata jos pelin muuta kuin pelkästään sen story, mutta tietysti jos on tällaista, että Samari kävelee vaan ympäri metsää, niin sit se on aika eri juttu. No oli siellä yksi sivu ainakin. Varmasti jos ollut enää. A creepy twig sculpture? Ihanaa. A locked box. A locked box. Is that the cult of the tree symbol on it? Mitä onko se? Ei. Mistä on? Da. Tää tattien on ihan tottelevan mua.
Mä yritin kyllä tuohon, mutta mä en oo ihan niin Notes and ammo. muistinen kuin. Looks like they're tools of the trade. The cult doesn't see their victims as people. On tämmön karma. Noniin. I mean, jaa. Onks ne periaatteessa niinku ihmisiä? Se tulee tuolta backiin ja on tuollaisia alastomia möllyköitä vaan. Ai niin, mutta juoksunappia voisi käyttää. Mulla on vaan sellainen paha tapa, etenkin kauhupeleissä ja jännityspeleissä, missä tulee nopeasti, saattaa tulla niinku naama eteen jotain. Menen kaikkialta tosi hitaasti. En tiedä kuinka tehokas strategia sinänsä on, mutta samaan aikaan se mun eteen tulee kuitenkin. Noniin, mikä oli mun tehtävä? Take car back to Bright Falls. Ai niin, mun tarkoituskin mennä takaisin. Cool. Okei, then. Mutta miten mä olin saanut just Alan Wakein sieltä takas, kun eikö se kuitenkin useampi kaveri ole kuitenkin niinku. Oho, ei sitten päässyt Saga Anderson ihan noin atleettinen. Atleettiset rajat on nyt testattu varmuuden vuoksi. Ja vittu, jumalista, se on korkea vuori. Take car back to sinne kaupunkiin. But then again, missä oli auto? Parking lot on tuolla, niin eiköhän autokin ole sit siellä. Ja täällä on kysymysmerkkejä toisaalta. The Witch's Hut, siellä on vielä kysymysmerkki. Jaksaks mä nyt käydä kattelemaan kaikki mun kysymysmerkkejä? Kuitenkin se on vaan joku Saamarin ihme juttu. Ei keksy mitään hauskaa, yritin kyllä parhaani. Tuossa onkin viimeksi tallensa. Mulla on peli. Tuon mä oon tehnyt jo. Tullaks mä? Sanon nyt vielä tollanenkin, että tulee kaikki villieläimetkin samalla mukaan. Tuleehan tietysti. Vittu. Se ei säikästä sitä valoa. Cool. Mikä vittu sua vaivaa? Tää tuntuu vähän tarpeettomalta. Sen se on tajuttoman korkea. Sekin oli monster kuitenkin. Veikkaan, tuon ei sen ihan noin vaikea, kun se mulla nyt tuntuu olevan.
Täällä oli joku kysymysmerkki vielä siinä kartalla ainakin. On tässä se kahvikuppi. Voisin tehdä ainakin quicksave. Tästä. Oi vittu, tässä on kyllä matkaa tonne. No joo. Tuosta eteenpäin oikein, vasen oikein. Joo. Eikä tää nyt koko ajan sit spawnaa mitään vihollisia. Sitten tosta vielä oikealle ja sitten vielä vasemmalle. Tästä ei pääse oikealle. Se vittu. Miksi pitää mennä oikealle? Mä vaan pitää mennä tosta oikealle. Ai sitä ei... Onko se blokattu sitten? Miten? Mihin mun on tarkoitus niinku mennä? Eikö mun tarkoitus mennä kuitenkin tonne... Siis... Tänään mun on tarkoitus mennä tonne Samarin parkkinglotille, eikö? Take the car back to Bright Falls. No niin. Jos täälläkin on reitti niinku mennyt umpeen. Mikä vittu tää on? Se kaikki reitit on ummessa, niin mitä vittu mä pääsen sinne? A lunchbox again. Who's leaving these out here? Se reitti mun pitää niinku kiertää. My car. Eli pitääks mun niinku kiertää ihan tuolta? Samarin niinku... Tosta, tuolla on reitti. Tuosta. Tuolta kaukaa. Hyvä on sitten. Jaas. Se ei nähnyt mua. Se ei nytkään näe mua. Jos se sitä ohi. Täältä. Mieluummin nyt säästäisin luotia. Ja en... Miksi mun pitää ottaa tuolta joku hirveä maisemareitti? Ei tää nyt ihan hirveä iso karttakaan ole. Joo, siitä niin. Täältä kiertää. Siinä on ne rental cabins, missä mä tappelin silloin Alan Wakeissa ykköspelissä. Se ykköspeli on ihan täyttä kuraa. Mind you. This can't be the right way. Siis... What do you mean this can't be the right way? Mitä? Siinä on... No joo. Mutta... Ei tässä ole tällaista reittiä, jos tuo punainen tarkoittaa, että se on... Tossa ei se ole kokonaan, siinä tuo tie on... No joo. Nyt Vertti on kuistillaan. Tällä ylämäki treeni Anderssonilla.
Siitä niin. Siitä niin. Jaksaa. Miten mä katsoin jo kerran? Vai niinku täältä tuli viimeiskin. Tuo miksi siinä on merkattu, että siinä on niinku roadblocki, mutta niinku punaisella. Jos siinä ei kuitenkaan ole roadblockia, kun se road on siinä niinku saatavilla. No, jatketaan eteenpäin vaan. Kun oot niin paska suunnisteet, että jotkut tuu karttaan samari sekunnin välein. Tässä on tää. Clinch onto that gun. Siis mä oon nyt aurinkovalossa, niin periaatteessa kai pitäis pystyä. Mä löydän se toinen keisi kuolena. Onpa jotenkin tuskallinen reitti. Ehkä se ei ole tää peli, ehkä se oli minä. We're taking you back to our field office in Bright Falls. You can freshen up there, and then we'll talk properly. Hey, Mom. Before you say anything, I'm totally fine. Don't freak out. Dad shouldn't have even texted you. Logan? No one texted me. What's going on? I'm totally fine. I slipped, that's all. God, it's not the end of the world. Okay. Put your father on the phone. Okay. Dad, it's Mom. Don't worry, hon. Logan slipped in the shower and bumped her head. She has a slight concussion, but I'm keeping an eye on her. Lucky I heard her fall. Yeah, Logan, you heard. Jesus, David. Why didn't you call? Could have drowned. I tried. It didn't go through. She's fine. Niinkö se sanoo se yksi? But what about you? You sound stressed. No, it's, just weird case, that's all. Well, if you need a hint, my years of board game victories tell me Colonel Mustard did it. I'll keep an eye out for him. Love you, Dave. Love you too, honey. Want to say bye to Logan? Just tell her I love her. Bye for now. Logan, her. Nyt on jotain hyvin hämärää meneillään. Nyt on kiusallinen meno. Is there anyone you'd like us to reach out to, Mr. Wake? You've been gone a long time. No. They'd be in danger. It'll come for me. Okay, let's talk about something else. Robert Nightingale. Do you know him? You were both here in 2010. The Dark Presence got him back then. That's the last time I saw him. 13 years. Fuck me. Tell us about the pages. You had what looks like a title page with you. Return. Is this the name of the story on these pages? The writer's name has been scratched out pretty violently, but your name can still be made out underneath. Scratched out. Yeah. Scratch. Did you write these pages, Mr. Wake? I'm trying to remember. It's a crazy jumble, like a nightmare. It doesn't make sense. Ahti and the janitor. I remember. Oh shit. Se ei saa kertoa sitä, jos tehdään.
Kello onkin jo 2:30. Mä haluaisin ehkä lopettaa tähän kelloon 2:30. Waking up in places with no memory of how I'd gotten there. It was out of control. I didn't need another mugshot in the fucking tabloids. Had I already done the show? Was that a recording? No, jos mä... Tallentaanko tää automaattisesti? Mä googlaan sen verran. Kun mun nyt jotenkin ei löytyisi energiaa saada hirveätä kauhu-experienssiä. An illuminated room with a blue coffee thermos inside. You can manually save outside of this place. You cannot manually save, okay. And periodic autosaves that trigger at certain moments, usually just before or after boss fights or other major events. Äskeisin yläkulmassa oli ainakin sellainen. Varmaan se tallensi. Varmaan se tallensi äsken. Ehkä mä jatkan tätä joku toinen kerta. Tää tuntuu jotenkin, tätä ei ihan hirveän monta tuntia pysty pelaamaan muuten. Saamari alkaa stressaan tajuttomasti. Mulla ainakin nousee Saamari adrenaliinitasot näiden pelien kanssa tajuttomasti. Samalla Last of Usin kautta. Varmaan taputtelen täältä erää. Ja jatkan joskus. Koodailen sulle kun jatkan. Alright. Peace, hyvää yötä.